Arsenalin 3-0 voitto Watfordista sunnuntaina nousi otsikoihin lähinnä Peter Sekhin 200. nollapelin ja Arsenalin voittokantaan paluun myötä. Syytä on nostaa myös ehkä vielä merkittävämpi asia esille. Sunnuntaina Emirates Stadiumilla päättyi nimittäin vertaansa vailla oleva lähes 50-vuotinen ura, kun BBC:n legendaarinen selostaja John Motson selosti viimeisen ottelunsa suorana lähetyksenä. 72-vuotias Motson selosti ottelun BBC Radio 5:lle ja ensimmäisen suoran selostuksensa BBC:lle hän teki jo joulukuussa 1969 ottelusta Everton Derby ja itse asiassa aloitti uransa selostajana jo paria vuotta aiemmin. Motty on uransa aikana selostanut 10 MM-lopputurnausta, 10 EM-lopputurnausta, 200 Englannin A-maaottelua ja 29 FA Cupin finaalia. Suorat lähetykset ovat nyt takana, mutta BBC:n Match of the Day-lähetyksessä Motson nähdään mukana vielä toukokuuhun ja kuluvan kauden loppuun saakka. Viimeinen suora selostus päättyi kuten niin monet tuhannet sitä ennen ilman suurta showta, olennaiseen keskittyen. Katsot John Motsonin viimeiset minuutit livenä BBC Radio